sen verran nälkä, että taidan mennä vähän lokkeilemaan. Taidan nauttia tämän kaverin kanssa pari hiivaa. Tuossa naapurissa oli jonkun mökkiläisen vene, ajattelin lähteä kalastamaan. Se tappi unohtui! Ja minä en osaa uida. No ei paljon ois kalat maistunutkaan, taidan mennä syömään naapurin makkarat. Ei helvetti näitä ötököitä, ei hetken rauhaa tältä ininältä. Poltan koko metsän. Taisin tehdä aika iska virheen, koko helvetin metsä syttyi tuleen. Parempi jättää noi tulitikkuleikit vähemmälle, mutta eipähän ole ötököitä. Tervetuloa Suomeen, karvaturri. Tää maisema ja kalja, ihan saakeli hyvä yhdistelmä. Suomen kesä on liti. Tekkaa mitä löysin tuolta metsästä, joku tämmönen old gabe samoili porojen kanssa. Meistä taitaa tulla tämän otuksen kanssa hyviä ystäviä, vaikka tuo punainen nenä on hieman häiritsevä. Muistakaa, että on tärkeää syödä välillä, varsinkin kun on täällä kylmässä metsässä. Ai että tulee hyvää. Luulitte varmaan, että paistoin tän kaveri, hei. Mutta missäs pukki on?